Tänään me ollaan saatu haastatteluun Robin Pakkaleen, joka istuu tässä sohvalla kanssamme. Sun läpimurrosta on tullut kuluneeksi nyt abouttiarallaan 10 vuotta, eli Frontside Olliesta, niin miltä nyt tuntuu? Hyvä, että otit ton puheeksi, koska mä olisin varmasti muuten unohtanut koko asian. Niin paljon nyt ollaan tietysti tehty uuden musan kanssa hommia ja muita, että ei ole hirveästi tullut mietittyä, että mitä kaikkea sitä onkaan tehnyt jo. Oltiin itse asiassa saaristossa meidän biisin kirjoittajien kanssa ja juhlittiin sitten mun 23-vuotis synttäreit siellä ja totesin siinä sitten ihan ääneen, että ei herra jestas, että silloin kun Frontside Ollia julkaistiin, niin mä olin 13, eli 10 vuotta lähestyy. Ja sitten kun tultiin uuden englanninkielisen musan kanssa ulos, niin oli kyllä tosi hyvä fiilis. Tietysti nyt harmittaa hiukan se, että ei ole päästy matkustamaan ja muutenkaan hirveästi tekemään keikkoja, mutta eiköhän se tästä pikkuhiljaa. Kaiken näköistä hauskaa on tässä viritteillä ja uutta musaa tehdään kovasti. Pikemmittä puheitta. Sulla on paljon faneja. Yksi suurimmista faneista on täällä tänään mukana. Hän on 7-vuotias Lukas. Ja Lukas, sulla on omia kysymyksiä Robinille, niin mä annan nyt mikin sulle, niin sä voit kysyä. Miten uskallat laulaa yleisölle? Varmaan sen takia, koska mulla on itselläni semmoinen fiilis, että ehkä se on yksi semmoinen asia, minkä mä osaan, niin sitten se on kiva myös jakaa sen yleisön kanssa. Mikä halusit olla lapsena? Mä kirjoitin jossain ala-asteella, mitä haluatte tehdä isona, niin mä halusin olla palomies jostain syystä, mutta ei tullut palomies. Ei tullut musta palomies sitten ikinä, että lavoille sitä tie vei. Okei. Mikä on lempiherkkusi? Lempiherkku. Toi on paha. Mä sanoisin, että nää Mars-jäätelöpatukat, ne on ihan sairaan hyviä. Niistä mä tykkään. Ja oikeesti, nice. Jos saisit minkä supervoiman vaan, niin minkä ottaisit? Ui vitsi, toi on hyvä. Lentäminen olisi aika siistiä. Okei. Joo, siinä taisi olla kaikki. Loistavaa. Kiitos. Hyviä kysymyksiä. Erittäin jees.